Terve! Se olisi viimeinen päivä ennen kuin loma alkaa. Vähi käy ennen kuin loppuu. Se asia, jos mä meinasin, että mä teen tämän pienen aukon tästä valmiiksi. Lähden sitten kotiin päin ja kysyis muksuilta, että lähdettäisikö kalaa. Semmoset iltakalat. Ja toisaalta voisi lähteä yökalaan. Katsotaan, mitä keksitään. Tossa oli oikeastaan nyt, oliko eilen nyt viimeinen viestittely samasta asiasta, viestittänyt vähän tässä kuukausi aikana muutama muunkin kanssa. Viesti oli seuraavanlainen, että kannattaako vähän päällä 50 vielä lähteä kouluttautumaan tähän ammattiin. No, vastaus oli jokseenkin helppo sanoa. Se riippuu niin paljon asenteesta. Jos sulla on oikeesti sellainen asenne siihen hommaan ja ton ikäisellä alkaa olemaan jo kokemus sen verran paljon, että tietää mitä haluaa, niin en epäile yhtään, ettei motivaatio löytyisi ja siinä voi olla äkkiä paljon enemmän parempia puolia. Saa niin nuorilla vähän enemmän rauhallisia ehkä toivottavasti. Ja se asenne siinä nyt ratkaisee niin paljon. Millaiset tulevaisuudessa meneekin. Ja mikä siihen varmaan suurimmaksi osaksi vaikuttaa tuohon työllistymiseen, niin ihan sama ammattiin riippuen, niin koittakaa luoda niitä suhteita työnantajiin, työntekijöihin, aliurakoitsijoihin. Jos ihan pystymettästä lähtee kyselemään työpaikkaa ja ketään ei ole koskaan kuullutkaan, niin varmasti on vaikeaa. Aina sanotaan, että tarvis olla niin ja niin monta vuotta ajanut jo konetta, mutta vaikeatahan se on. Samasta asiastakaan jo ennenkin jutellut. Niitä on nyt sen verran paljon, tai on paljon ja paljon, kun 3-4. Ketä nyt on kysynyt samasta aiheesta? Mä jollekin vastasin, kun mä jo jonkun video kyseisestä aiheesta on tehnyt, mutta rupeen nyt kaikkia videoita tuon pläräämään sitä. Mut suosittelen, jos ei vanha ammatti kiinnostu, mut sä sit timpuri leipuri, mikä lieni. Ei se tietysti tarvii tämä olla, mut ei se nykypäivän oo enää sillä lailla, kun sä oot jonkun ammatin itselle saanut, että siellä tarvitsee sit on loppuelämä. Et jos alkaa ammatti maistuu muuta, niin vaihtakaa. Kyllä se elämänlaatu siis varmasti paranee. Jos ammatti on miellyttävä. Tietysti kaikkien vaikuttaa työkaverit. Itse on osin harvinainen. Tai on harvinainen, mutta kai varmasti monissa miljoon tai sadois kirkoismattavia työntekijöitä. Mulla on itsellä
täällä firmassa, niin ja oli vanha firma ihan samanlainen. Hyvät työntekijät ja hyvät työantajat, ei siinä mielessä. On varmasti huonoja. No lehko on sen verran paljon, että se menee vittuun. Kesäloma suunnitelmista sen verran. Tai no suunnitelmia nyt sen isommin, mitä ihan järkyttäviä suunnitelmia on muuta. Särkänniemeä nyt muksujen kanssa. Vaimantakin saa tullut mukaan, mutta sinne ja ajateltiin, että käydään nyt taas Varola panssarimuseossa. Muistuttu vähän vanhempi viime. Ne varmaan tykkää siitä, vaikka siellä ollaan jo ennenkin käyty. Hieno paikka kyllä. Mutta aikataulua nyt ei oikeastaan ole minkään näköistä. Vähän mennään fiiliksen mukaan. Mä en vihaa sit mitään mut niin paljon kuin kellokaulas juoksetista. Siinä menee niin idea koko kesäloppu. Tietysti pitkiä pätkiä nyt ei voi pois kotoa, kun siellä on kaksi koiraa kotona, niin varmasti saadaan hoitajat meillä käymään. Niitä päästelee sulossa ruokkimaan. Ja mukaan ei ole kyllä ottamassa, ne on kyllä sen päivä siitä. Hienoja koiria, mutta oma homma siinäkin olisi. Tässä nyt taitaa mennä alle tunti, kun mä saan tämän tehtyä. Loma lähin. Ei tuo vesisade näyt paljon, mutta nyt ei visartele ihan muutamia tippoja. Ei se näyt kauheasti festari kansaa haittaa, vaan nyt on Pori Jatsit, mikä on mun mielestä lopettaa koko jatsaamisen. Se on mennyt niin järkyttävää, mä en tiedä onko se koskaan hyvä ollutkaan. Se on kyllä mennyt niin huonoksi koko festarialue ja kaikki ne oheistoiminnat siinä. Ei siinä itse mikään muu oikeastaan raivostu myös jatseen tällä tavalla, että siellä nyt ne käytyy. Tuo liikenne on semmoinen, että se ei vaan täällä toimi. Mä en tiedä, onko täällä kaikki mettäläiset lähtenyt sit liikenteeseen samaan aikaan, ettei satasen alueella ajetaan 80, 60 alueella, satana 50, 100, tai 80 alueella, noin 60-70. Ja auto armeijassa, jos tulee vettä, niin sitten tiputetaan vielä kaikista nopeuksista 10-15 pois. Et vähän semmonen, en ymmärrä. Samasta asiasta tästäkin tulee itteen toisteltu niin paljon samasta asioista. Menee tunteisiin nämä samat asiat, joka ainoa. Joka kerta kun näitä videoita tulee tehty, jostain samoista asioista tulee ajatella. Pari viikkoa pitäis loma kestää eteenpäin.
viitti kauempaa. Kauempaa pitää tällä erää. Katsotaan, tuleeko jossain vaiheessa pidettyä vähän lisää. Onko mä yhden kerran elämässäni, mä oon nyt 22 vai 23 vuotta, kun mä oon nyt sitten, että kun otan yhden kerran muistaakseni, mä oon pitänyt kuukauden loma. Se on jotenkin semmonen, että se ei tarvitsisi olla sitten tuo niin paljon kyllä kirjaimellisesti tekemistä, jos mä kuukauden jahtaa. No kyllä emäntä tekemistä keksii, ei se siitä jääkki varmasti. Ei oo. No ensi kesän mä menin kyllä tyhmyspäissä, niin emäntä lupaa mulle, että ensi kesän mä pidän kuukauden. Katsotaan nyt, tuleeko pidetty. Joni, ei täältä vielä hetkeen kyllä päästään leimikot pois, että täällä on tämä aukon lisäksi. Täällä on vielä pari aukkokuvioa jäljellä ja sitten on oliko ylispuupoistoakin taisi olla 10 hehtaaria ja mäntyharvennuksia taisi olla parikymmentä hehtaaria. Täällä Joni käydässä on varmaan tämä itsekin kyllä vielä oman jälkeen. Ellei Joni rupee ihan hulluttelemaan. En voi yötä päivää menemään. Joni kanssa sitten, jos oikein kiireeksi heittäytyy, että tarvii niinku tavaraa saada tehty, niin oli se sitten silloin, kun ajokone mä kävin tuuraamassa, tai sillä lailla, että mä ajoin Joni kanssa samaa ajokonetta. Ja nyt kun moto ajetaan, niin jos on kiire, niin me temmotaan sitten ympäripyöreät sillä lailla, että se on läpsyspaikko. Läpsyspaikko, että kone ei pysähdy lainkaan. Ja meinas olla vähän tää viikko semmonen, että oltais tehty. No itteni tuli tehty vähän pitemmät oikeastaan. Ei olisi tarvinnut, että nää tulee nää töihin. Mä tein jo 3 päivästä jutun tämän viikon jo täyteen. Vähän niin kuin jäi tuo kipinä, mentiin tuossa aamupäivällä. Vanhemmuksen kanssa kalaa ja kello kun tuli 2, niin oli vähän pakko lähteä töihin. Vähän tuli semmonen, että olisi siinä voinut kyllä hetken vielä kalastaakin. Eiköhän se siihen mene, että täältä vamautetaan sitten katsomaan Suomuahti. Anteeksi. Taimaalaisia marjapoimia, nyt kun näitä mustikot kypsynyt, niin toi en ole ainuttakaan vielä nähnyt. Toi ei ole vaan sattunut olemaan samoin mestoin. Kyllä niitä yleensä kyllä niin paljon näkee, että mä olin vähän ihmetellyt, kun on vielä tullut vastaan. Vähän kivinetään pohja.
meillä on ollut tässä koneessa semmoista häikkää, teräketjuöljy, niin siellä on tuolla sihdissä tuossa sahamoottorin päästä, se on aina tukos. Saattaa mennä muutama kuukausi, ettei mitään ongelmaa. Ollaan nyt varmaan se 20 kertaa tässä viimeisen 1,5 vuoden aikana jouduttu repimään auki ja putsaamaan. Ja en tiedä mistä sitä paskaa sit menee. Säiliö kanssa kuitenkin suodatti, niin pitäis niinku isoimmat paskat jää. Siinä eilenkin kun avattiin, siellä on saatana kuusen neulanen siellä toi takaisin. Oikein ymmärrä, mikä, mistä halvatus liittyy sit sinne. Voi niin paljon mennä, että se on jatkuvaa syötä, että vähän aiheuttaa probleemaa. No, en tiedä, tarvii. Tarvii vähän selvitellä, mikä. Onko muilla samanlaista ongelmaa ja onko siihen löytynyt ratkaisu, mikä säiliö me pestiin tuossa keväällä ja Kähköselle sanoi ainakin vaihtavassa suodattimeen ja ei kai tohonkaan yleensä. Kyllä mä se sieltä pois ota. Niin. En tiedä. Mielenkiintoinen. Me ei ole koskaan ollut missään edellisessä kouras niin kuin vastaavaa ongelmaa. Tää on nyt ensimmäinen kerta, kun on joutunut tommosen ongelman kanssa pelaamaan. Ramppikin meinas saa kolmannen silmä kuotaloon. Sen verran peijooni heilautti päätänsä, että osuikin vaan korvaan. No, ei se nyt tiedä, ketään tappaa tarvii. Sitä yhtä sekopäätsiä Venäjällä, sitä ei saa henkeä millään. Vaikka ne on sitäkin ilmeisesti kyllä tietysti, ketään vaan ei tommos koettais päiviltä saada tommosen vaan kanssa sodasuotta. En tiedä koska mahtaa sekin paska loppuun. Alkaa olla jo aika pitkät vaikutukset. Mä veikkaan, että samat suhteet ei tule ikään enää olemaan. Tai ei tule enää ikään olemaan samanlaiset suhteet, mitä ollut on. Onneksi. Eikä tarvii ollakaan. Kyllä se vaan sillä lailla menee, että kyllä ryssää vaikka voisi paistaa. Ei se vanha kansa ihan väärin ollut siinä. Joltain sotaveteraaniot. Se oli joku lehtileike, kun oli tämmönen kysely. Kysely, niin sitähän kysyttiin sieltä, että mitä mieltä on. Silloin kun se Venäjä ja Suomen raja laitettiin kiinni, niin se sanoi, että tuonne laitettiin se joku 40 kiinni, että minkä takia se ylipäänsä avattiin.
No, tietysti ei se nyt. Siitäkään nyt mitään tuli just rajat kiinni. Ehkä tää noitte... Tai olis luullut noitte vasta, tai no, en mä... En puhu politiikkaa. Se siitä. Tulee paha mieltä. Metko olis ensi kuussa. Onko paljon porukkaa menossa? Tai no, todennäköisesti aika paljon. Ainakin voi säkkiä kuvitella. Todennäköisesti tulee nyt vaikka sen ennen sitä Metkoakin kyllä videon tekemään. Jos satut ohi kulkemaan Ylijanttilan porukasta tuttui näin morjesta. Vähän aikaa kun mä tulin töihin, niin tulisi aivan järkyttävästi vettä. En tiedä, onko tämä kesäaika niin paljon tullut, kun sitä joutui niinku pyyhkiä pitää niinku ihan jatkuvan syötön päällä. Taas vastaavasti salamoita en ole nähnyt tämä kesäaika. Likikään silloin kuin viime. Ei ole vielä salamoita, ainakaan paljon. Viikolla alkaa loppuviikosta helteen salomailu. Varmaan vähän rälläkkää näyttää meille. Karsinta teille vähän nyt on kuusen latva tuntuu huonosti karsinta. Vähän joo. Oisko tää taas tällä kertaa? Tällä kertaa sitten taas video tässä. Jatketaan videoiden tekoa loman jälkeen. Sitten lomailette. Olkaa kunnolle. Satu mittään. Ja semmoista. Hyvää kesää. Moro.